taistelee kiekon itselleen. Kumpulainen vaihtaa suuntaa. Siinä ei ollut nyt kärki ihan sellaisella linjalla, että olisi voinut viivaan syöttää, mutta nyt on kärki. Toimittaa kiekon maalille ja se on maalissa! Rasmus Kumpulainen, pieni ihana ohjuri siitä maalin edestä ja putkista heilahtaa. Trey Augustini tunnelista valuu kiekko hitaasti sisään. Suomi johtaa 2-0. Ainahan se kiekko kannattaa sinne toimittaa maaleen. Tuossa oli kaiken lisäksi vielä porrastuskunnos. Maskimies ja ylämaskimieskin oli erittäin hyvä. Tässä huomataan, on tämmöinen kahden kerroksen maski. Kaunis maali mun mielestä. Todella kaunis. Tässä nähdään jäitä. Pieni hidastava ohjaus ja Augustin katsoo, että mikä se sieltä sujahtaa? Hupsista. Näin se menee. Kohta 13 minuuttia pelattu. Suomi 2 maalin karku teillä. Ja kun mainitsin, että todennäköisyyksiä vastaan tässä täytyy vähän pystyä pelaamaan, tarkoitan sillä sitä, että maali odottamaan Yhdysvallat on 5-5 vastaan tähän mennessä luonut huomattavasti Suomea enemmän per ottelu. Mutta tänään näyttäisi siltä, että Leijonat on peli päällä. No eikä tässä vielä kaikki. Ei tässä vielä kaikki. Ottelu on todella vahvasti kesken. Nyt pääsee Yhdysvallat pahan näköiseen kääntöön. Rutger McCrordin syöttö jää kuitenkin vajaksi. Are you listening? Damn.